Siinä on meidän ruokajakelun eväät tänään. Jäsen tänään tästä jakelusta. Itse meille kotiin päin tänään. Meille kotiin päin tänään jakelussa. Hyvä kassi. Minä mielessä meille. Vai mitä Tomi nyt, mitä tässä kaikkea on? Jep, kyllä. Palat asiaan. Moi. Ja tällä YouTube-kanavalla sama. Siinä on meidän ruokajakelun eväät tänään. Jäsen tänään tästä jakelusta.